Sekoitin maalia. Mitä sinä naurat? Joo. YouTube. Tervetuloa bassomaalaussessioon. Eli me maalataan suppari. Ja mulla on tässä ollut pitkän aikaa sorsassa jo musta ja valkoinen suppari ihan sen takia, että mä en päättänyt, että kumpaa mä käyttäisin. Jotenka musta on nyt sitten valintani, koska valkoinen tulee aikaa myöden hieman nuhrusen näköiseksi. Ja mitä me tehdään ennen ja jälkeen, mitä nämä maalit on, niin ne käydään tässä läpi ja nähdään tulos. Eli aloitetaan ihan homma siitä, että meillä on kosteahko, mikrokuituliina, siis ihan jotain yleispesuainetta, ei välttämättä tarvitse edes sitäkään. Tän ideana on poistaa rasva ja pöly ja lika tuosta supparikalvon päältä. Eli niin kuin näkyy, mä en tiedä näettekö te, eli siihen tulee pieni kosteus. Tämä on siis hyvin kohtuun kuiva kuitenkin tämä. Mutta siten, että saadaan ihan pieni kosteus, saadaan otettua siitä supparin päältä, niin kuin näkyy, se on verhoilu tai kangasmaali ja tuommoista, niin pieni vanha maali lähtee siitä pois. Sen takia meillä on nyt sekä lakkaa että maalia. Ja nämä on tekstiilimaaleja. Eli tämmönen purkki maksaa joku vitosen ja toi oli joku 4 euroa toi lakka. Ja se on maassa. Gloss. No, tää on nyt reversenä, mutta mä näytän nää kohta. Ja maalataan se ensiksi ja sen jälkeen annetaan kuivata ja sitten laitetaan lakka päälle ja katsotaan millainen lopputulos tulee. Eli siis puhdistamisen jälkeen meillä on nämä kaksi tuotetta. Textile Color löytyy ihan Prisman akryylivärimaali osastolta. Nämähän aikaisemmat on akryylivärejä. Ja muistaakseni tääkin on akryyliväri. Mutta käytetään tätä eka, annetaan kuivata ja sitten käytetään tätä, siihen saadaan pieni shiny, because I'm shiny. Koska tämä musta, niin kuin näkyy, sieltä näkyy jotain skögeä ja se on matta, se ei ole kauhean hyvän näköinen, joten katsotaan, jos me saadaan vähän shiny siihen mukaan. Ja suteina mä käytän pari halpaa ohkasta pientä sutia. Purkissa lukee sekoitettava OMS. Mä en osaa puhua tänään. Sekoitetaan. Joo. Mä sekoitin näitä jo vähän aikaisemmin. Elikkä sitten... Sekoitin maalia. Mitä sinä naurat? Jotenka. Sitten narautetaan auki ja sitten ruvetaan maalailemaan. Niin. En tiedä yhtään miten tää tulee homma toimimaan, mutta minä töpötän tätä tuonne ja sitten mä levitän sitä tänne. Ja mä aloitan nyt valkoisesta sen takia, koska näkee kuinka, mitenkä sen sanois, peittävää tää maali on. Ja tää on kyllä aika peittävää, että tätä jää hirveesti välttämättä tarvita. Ja kai siinä. Kovin riittosaa tavaraa. Tää riittää varmaan 10 subille yksi tämmönen töpötti. No on kyllä aika peittävää. Oh, sairaan peittävää. Koitetaan varoa alkuperäistä yläripustusta, mutta pölykuppi ei välttämättä tarvitse varoa. Mä voisin itse asiassa maalata koko pölykupinkin mustaksi samalla. Ihan vaan, koska why not? Why not? Itse asiassa tää blendaa tosi hyvin tohon pölykuppiin. Pölykuppi. Jotenka tää on vähän liian helppoa nyt. Älä nyt hei, kato, vituiksi menee kumminkin. Joo. Mitä vielä reisille saadaan menemään? Tässä kun... Oi, noni. Moka tuli. Hyvin pieni. Hyvin pieni moka, eli... Pikkasen. Tuli tuohon ripustuksen reunaan. Noin. Mä sanoisin, että se on aika hyvä. Shiny. Se on aika shiny vielä. Maalataan molemmat samalla värillä. Tässä ei tarvitse niin hirveet peittoa. Jos maalaa jollakin kovemmalla maalilla kuin tekstiilivärillä, niin se voi paperikartiossa aiheuttaa pientä jäykkyyttä siihen. Mutta mä en tiedä, onko siitä sit loppupeleissä yhtään haittaa.
Niin, ja sitten tietysti, sit, kun jos on jotain muut kuin tekstiiliväriä, niin se ei jousta samalla kuin tekstiiliväri, se rupeaa lohkeilemaan. Jep, jep. Sen takia me käytetään tekstiiliväriä. Koska, oho, nyt tuli paljon. Koska nämä kartiot elää todellisuudessa aika paljon. Varsinkin musiikkikäytössä, nopeat musiikkipassovaihtelut ja tuplabasarit ja tommoset, niin kartio elää aika paljon. Ja sit se, että tääkin vähän imeytyy tuohon, varmasti. Mä koitan tehdä aika kevyen kerroksen tähän. Toinen supi alkaa olla jo kuiva. Toinen näyttää vielä shiny, jotenka mulla on käsikäyttöinen säädettävä kuumailman puhallin. Tää on asetettu 100 asteeseen. Tässä näkee itse asiassa aika hyvin, miten se lähtee menemään mataksi heti kun se on kuivunut. Ja pystyy vielä siis aika nopeasti korjailemaan, jos jäi jotain maalattavaa. Ja toi semmonen, kun käyttää kuumailmapuhallinta, niin täytyy olla tarkka sen lämmön kanssa. Moni kuumailmapuhallin on heti 300 tai 600 astetta. Mutta tämmöseen käsikäyttöisen kanssa, niin se on aika näppärä tehdä. Säädettävän kuumailmapuhaltimen kanssa se on tosi näppärä tehdä. No niin, nyt kun meillä on biisit about kuivuneet, eli mä tuolla kuumailmapuhaltimella lämmitin niitä eka 100 asteessa, ja sit mä kierroksen vedin 200 asteessa. Niin. Aika hyvältä näyttää, itse asiassa tosi hyvin on tasottunut. Ei näy ihan hirveesti mitään. Pikkasen tuolta itse asiassa näkyy jälkiä, mutta ei anneta niiden häiritä. Seuraavaksi laitetaan vähän shinea siihen päälle. Eli töpsötellään purkkiin, nami, ja vedetään tähän päälle. No niin, siniset supit. Täytyy sanoa, että ei tääkään sinänsä näytä lainkaan huonolta. Vähän psykedeellisen farkkukangas. Mutta pudotetaan vähän lämpöä ja ruvetaan 100 astetta sitten tohottamaan ja katsomaan, mitenkä se siitä lähtee sitten muuttumaan. Vai lähteekö? Jännäks näkee. Koitin olla kohtuu, tarkka, mutta varmasti on parempia pensselisetiä olemassa, jotenka tuo. Tästä saattaa tulla hieman epätasainen pinta. Se ei haittaa minua yhtään, minä haluan sen vaan mustaksi. Jatketaan lämmittämistä ja katsotaan millaiseksi se tulee. No niin, nyt tämänpuolimmainen on shiny. Ja tuolla on vielä lakka kuivumassa. Jotenka sama häär. Elikkä 100 astetta lämpötila ja pientä liikettä käydään läpi pikkuhiljaa. Voila! Se on siinä. 2 kappaletta kiiltäviä subeja. Mä en itse asiassa tiedä, että minkä takia tuolla näkyisi olevan pari ryppyä. Mä annan niiden nyt ihan rauhassa kovettua siinä kuivua yön ylitteen, ennen kuin mä rupeen niitä hiplimään. Toi voi olla, että toi on vanhoja peruja, eli koska tässä subissa mun mielestä on ollut punainen ja valkoinen ja mitä kaikkea värejä. Eli aika monta väriä täällä on pyöritelty eri subeissa. Tää on toistaiseksi vielä ihan ehyt. Siellä selkeästi näkyy harjanvetoja ja epätasaisuutta, jotenka meikäläinen ei ainakaan hirveän hyviä pisteitä tästä saa. Mutta mä halusin 2 kappaletta mustaa subia, ja nyt ne on mustat kiiltävät subit. Jes, tykkäs, dislikes, kommentoi mitä mieltä olet. Mitäs tehdään seuraavaksi? Maalataanko nääkin? Se oli ihan hassu idea maalata nämäkin. Semmoseet kikkareet.